Kapu, me olemme lähellä. Tässä on yksi kristalli. Nimittäin joka 20. vuosi kristalli murtuu aamun koitteessa. Tai se murtuu illan tai aamun koitteessa. Ja joku merirosvoista kuolee. Mahtavaa, Sandy! Eteenpäin! Jup! Kirjassa luki, että kristallipolku vie sinne. Timantteja. Et voi ottaa timantista osaa. Pöhlö. Vien sen takaisin. Olemme etsineet jo 3 tuntia. Vielä pari. Todella paljon. Siis matkaa on vielä. Mutta meidän pitää kestää. Niin kai. Niin. Niin Saara ja muut jatkoivat itsensä